En mene haravoimaan. Koska sä lähdet haravoimaan? En lähde. Sitten haravoit heti sen jälkeen sä telat. No en haravoi. Sä haravoit tänään. No en haravoi. Mikä sen mä ton pois sen? No et nykä se on se. vaihtoehto. Et nykä se. No äiti. Sunkin täytyy joskus tehdä jotain. Sä et oo tehnyt mitään täällä niin pitkään aikaan. Joo, mä en nyt mene haravoimaan. Se on sun tehtävä. No ei ole. Haluatko tukkapöllön tästä vaan? Minkä takia sä käyttäydyt tuolla lailla? No en oo menossa haravoimaan. Sulla olet menossa tästä mahimoon. En oo menossa. Et nykä se. Voi vittu! Niin se on ihan hyvin käyttänyt. No en. Mä en nyt mene kuitenkaan haravoimaan. No sit sä menet heti sen jälkeen, kun sä oot pelannut. No Jos en sä mukaan mene. nyt pelaat, näytä missä sun... Se alkaa ihan kohta. Sitten sä haravoit sen jälkeen. Ja se on sale.